Vittu kautta varpaittani. Tämä kirje on kirjeltäni. Vittu kirje. Ja sitten se vittu, sen nimi oli Vittunen. Sanoi minulle, että kuule Rölli, sinä olet laittanut minuun väärää öljyä. Öljyn pitäisi olla ekstra kirje. Vittu varpaittani öljyä. Sitten se Vittunen läksi kaupunkiin suorittamaan itselleen öljyn vaihdon. Koska minä en oikein pidä kaupunkilaiselämästä, niin minä jäin paskaan robottiruttusta.